Vesikirppuja Haapasaaressa. Tässä on useampi 100 vesikirppua vedenrajassa. Tuossa on se parempi uimaranta ja tonne muutama 100 metriä tonne mäkeä ylöspäin toisella puolella on sitten ne sähkösaunat. Ja siellä sitä jyrkemmästä rinteestä, siellä tuli käyty eilen illalla uimassa. Tässä on ilmeisesti tämmönen jo enempi hylätty vanha veteenmenopaikka. Kerta tää rupeaa olemaan sillä lailla, että tässä yli 100 kiloset ainakaan lähde pomppiin. Mutta on tää ihan komeeta. Tuossa oli varmaan joku vuosten tai lampaiden pitopaikka, joku Kuttula tai joku muu, mikä on ollut nimi, mutta siellä ei ole ilmeisesti useampaan vuoteen enää, että on vaan jäänyt tönöt muistoksi. Joku lokkikin siellä lentää. Katsellaan. Seppo Lehto, kulttuurihistoriaitsijana tallentaa elävää suomalaista luontoa ja ympäristöä. Tekee samalla Tamperetta tunnetuksi ja omaa eduskuntavaaliehdokkuuttaan 2027, että monipuolista näkökantaa löytyy koko Pirkanmaalle. Ollaan käytettävissä, tilattavissa vapaussoturijat@gmail.com luennoimaan, esitelmöitsemään aihe kuin aihe. Tosin lääketieteen aiheesta en lähde muusta esitelmään kuin haittalajeista ja niiden poistamisesta keskuudestamme, kuten varmaan arvaatte loput. Se on moro. 3. päivä elokuuta 2025 ja tuolla oli sitten sitä enempistä venekantaa isolla veneellä tullakseen ja tuolla on sitten asutusta ja tuo itse Haapasaari. Näin. Ollaan yhteyksissä vapaussoturijat@gmail.com. Tehdään kohti lähtöä tonne mahdollisesti Villisikaranssille päin. Se on moro. 3.9.2025 keskipäivä tehdään lähtöä. Se on moro.